Tervehdys! Eli eilen kävin Pilikillä, kalat tossa nyliin tai ahvenet nyliin ja särjeltä suomut vetelin pois. Ja pistin semmoisiksi, mitkä oli isompia, niin vähän pienemmiksi. Ja isoimman ahvenen fileeroin, en vittinyt niin iso ahvenen selkäruotoja laittaa. Eli purkkikalaa on tänään tekolistalla. Ja aineksia tarvitaan sipulia, pilikoin valmiiksi. Se antaa hyvän maun siihen kalalle. Tomaattimurskaa, purkillinen. Voi olla, että toisen vielä jonkun laittamaan. Jos tykkää tulisesta, niin chiliä. Minä en nyt laita tulista. Suolaa, mustapippuria, timjamia ja ruokaöljyä tähän. Ihan rypsiöljyä pistän. Se kestää kuumaa hyvin. Se toimii tuossa hommassa hyvin. Nyt täytyy sanoa, että tuosta suolamäärästä en ole varma. Itse laitan hituusen vajaan teelusiikallisen tomaattikastikkeen sekaan, eli se on noin prosenttinen silloin. Mutta tuo kun on uunissa 6 tuntia, niin siitä haihtuu nestettä, eli seos on silloin suolaisempi kuin prosenttinen. Mutta kalaa tykkään itse syödä jopa 2% suolalla, että ei minusta ole liikaa, mutta toivotaan. Ensimmäinen kerta kun tein tätä joskus 20 vuotta sitten, niin en sitä ajatellut koko asiaa. Tein vähän hatusta koko homman, niin pistin ruokalusikallisen suolaa tähän ja se oli niin suolasta, että tosiaan ikenet kuivu naamaan sen jälkeen. Että sen kanssa kannattaa olla varovainen ja muutenkin makujen kanssa, että se väkevöityy ihan hirveästi tuo lopputulos sitten, kun se tuolla uunissa on niin kauan. Nyt on tuolla kattilassa kiehumassa lasipurkit, eli 10 minuuttia silleen, että kiehuu kunnolla. Niin on varmasti puhtaat. Eli tähän säilykekalaa kun tehdään, niin puhtaus on tosi tärkeää. Ja siinä on ainakin teoreettinen riski botulismille. Jos et tiedä mikä on botulismi, niin käy googlaamassa. Se on aika vakava tila. Ja tässä nyt vältetään, kun puhtaat on kaikki asiat, niin vältetään, ettei sitä botuliinia pääse tuohon ruokaan. Sitäkään joka paikassa on, mutta tässä nyt pyritään niin, että se riski minimoidaan. Eli sehän ei heti tuu, jos syöt viikon sisällä, niin siinä nyt ei kerkeä mitään botulismeja olemaan, mutta jos meinaat säilyttää, tämähän säilyy tyyliin 2 kuukautta, jotkut sanoo, että puoli vuottakin, mutta itsellä ei kyllä varmasti niin kauan tuolla jääkaapissa säily, se on todella hyvää tuo purkkikala. No niin, eli aloitetaanpa sitten kastikkeen teko. Eli laitan tosiaan se vähän vajaa teelusikallisen suolaa, mustapippuria laitan semmosen puoli teelusikallista, ei ole paljon tähän määrään sapuskaa, mutta tosiaan se väkevöityy sen makuun. Tommoset pippurit ja kaikki, niin pitkällä kypsytyksellä, niin se kyllä leviää koko soossi. Pannaan timjamia. No timjamia saa laittaa vähän reilummin, kun se ei ole niin väkevän maku. Sitten otetaan tomaattimurska. Tähän nyt voi käyttää mitään vaan tomaattimurskaa. Mä otin tätä polpaa, kun tätä kehutaan. Tää on niin hyvä. Sinne vaan kaikki. Sitten öljyä saa olla kanssa ihan reilumman puoleisesti. Ja koitetaan sekoittaa tää öljy tänne, että tää olisi semmonen tasainen seos. Aika simppeli hommahan tää on. Suosittelen kyllä kokeilemaan. Tämmöiseen pieneen kalaan. Jos pikku ahvenia. Kaikista paras on minusta särki tässä hommassa. Mutta nyt ei tullut kuin 1 särki. Niin on vähän semmonen sekakala. Soppa. Nyt on purkit tässä desinfioitu. Laitoin vielä varalta. Mä luulen, että nää riittää kyllä tähän hommaan, mutta laitoin varalta lisää. Eli sitten, purkit on putsattu. Otetaan ja ruvetaan laittamaan ensin annos tomaattikastiketta. Tässä kannattaa olla varovainen, että tää ei kovin tänne reunoille mene, että tää pysyisi mahdollisimman puhtaan. Ja sitten otetaan kalaa. Täältä tulee särjet. Pieniä ahvenia. Tuommoinen kerros sitä. Sitten otetaan vähän sipulia. Noin. Eli tällä lailla kerroksittain ruvetaan latomaan. Sitten taas tomaattikastiketta. Taas kalaa. Täällä on fileenpaloja. Laitetaan ne tähän purkkiin. Ja sitten tätä purkkia ei kannata ihan täyteen. Sanotaan, että 1/3 tosta jätetään niinku vajaaksi. Se on sitä varten, että kun se kiehuu siellä uunissa sitten, niin se ei ainakaan kiehu yli. Ja sitten loppu tomaattikastiketta. Painellaan tää tällä lailla tasaiseksi, että sinne ei jää tyhjää tilaa. Noin, vähän ehkä tuli täyteen, mutta jospa me hyväksytään se. Eli siinä. Tämä voidaan kiristää nyt. Toiset sanoo, että kiristää vasta sen paistamisen jälkeen, mutta minä olen tehnyt kyllä niin, että se kiristetään tässä aloitusvaiheessa ja laskee ylimääräiset paineet pihalle. Se tuli vähän täyteen, mutta
toivotaan, että se ei syle pihalle mitään. Noin, eli sillä lailla se tehdään. Tää nyt toistetaan sitten niin monta kertaa, kun aineksia riittää ja mä teen toisen purkin nyt, siinä ei ihan noin paljon ole noin täyteen. Mäpäs täyttelen nää loput purkit tästä, niin katsotaan mitä seuraavaksi. Noin, eli siinä on kalaa purkissa, tomaattikastikkeen ja sipulin kanssa. Ois saanut ehkä olla vähän enemmän kalaa, mutta 6 purkkia nyt kuitenkin. Siitä nyt syö muutaman päivän. Ja seuraava vaihe. Laitetaan purkit kylmään uuniin. 125 astetta ainakin. Mä laitan vähän reilu, kun en tiedä tästä uunista, että mitä se todellinen lämpö on. Ja näitten annetaan olla 6 tuntia uunissa. 6 tunnin jälkeen katkaistaan virrat. Annetaan hitaasti lämmön hiipua. Ja sitten kun purkki on semmonen, että pystyy ottaa käteen, niin mä pistän vielä kylmään veteen, että se jäähtyminen kiihtyy. Eli sille potulismille niin 35 astetta ja hapeton niin ympäristö on se paras sille lisääntymiselle. Silloin se tuottaa sitä myrkkyä. Niin minimoidaan se riski. Ja sitten kun nämä on uunissa ollut, niin tärkeää on, että tämä kansi on painunut lyttyyn. Eli silloin tietää, että se säilöminen on onnistunut. Se kala on edelleenkin syömäkelpoista, vaikka se ei painus lyttyy, mutta silloin sitä ei voi säilyttää pitkään. Eli silloin se ei ole ilmatiivis. Sitä varten siinä on tommonen vakuumi. Näkee sen vakuumin tästä, että se on varmasti ilmatiivis. Eli semmonen. Laitetaanpas uuniin ja mulla nyt menee tässä kello on 4:30, eli 10:30 aikaa uuni pois päältä. Sitten se saa jonkun puoli tuntia hiipua se lämpö ja sitten mä räiskäsen kylmään veteen ja sitten jääkaappiin mahdollisimman pian, kun se on viilentynyt. Maistetaan huomenna. Katsotaan minkälaista siitä tuli. Mä toivon, että tää suola nyt on, että sitä ei tullut ainakaan liikaa. Se on tosi ätäkkä se suola sitten, jos sitä tulee yhtään liikaa, kun se väkevöityy siinä. Jes, mutta minä pistän uuniin. Katsotaan huomenna miltä se maistuu. Noniin, eli eilen paistoin purkkikalat ja tässä näkee, että umpiointi onnistui. Jokaisesta purkista onnistui. Eli uunin kun laittoi pois päältä, mä laitoin vielä luukun vähän auki, että haihtuu nopeammin lämpö, niin kuului aina napsahus, kun se veti umpioon. Ja sitten kun oli jäähtynyt sopiva, että ei ole enää kuuma, niin pistin kylmään veteen tuonne tiskialtaaseen. Että jäähtyminen on nopea. En tiedä onko sillä merkitystä, mutta itse varmistelin kuitenkin. Nyt onkin sitten totuuden hetki. Eli mulla on tässä ruisleipää, purkkikalaa. Mulla ei ole hajuakaan miltä tää nyt maistuu. Mä tiedän kyllä miten hyvää tästä tulee, jos se onnistuu, mutta se, että tuliko sitä suolaa sopivasti vai eikö, niin nythän se nähdään. Umpio on varmaan melko se kiukassa sai. Ja tuo, jos tätä teet, niin tuo lopsaus pitää kuulua silloin, kun rupeat syömään. Silloin on tosiaan, niin se umpiointi onnistuu. Ja täältä kun katsotaan, niin ai että on hyvän näköistä. Eli koostumus on vähän samantyyppistä kuin jos purkkitonnikalaa syöt, niin samantyyppinen, hyvin semmonen mureja. Tässä on tosiaan kaikki ruodot seassa, ne pehmenee 6 tunnissa uunissa. Noniin, maistetaan. Kippis. Iso yläpeukku. Suolaa olisi saanut olla ihan ripaus enemmän, mutta muuten on maut kyllä kohdillaan. Pippuria on tarpeeksi. Ei ole yhtään liikaa. Timjami mukavasti maistuu miedosti tossa. Ja ai että on hyvä. Vaimo tulee jo ronkkimaan tästä meikäläisen purkista. Aika hävyytäntä. Veikkakin tuossa maistoi ja kehu, että hyvää on. Ja mitäs vaimo on mieltä? Vaimo nyökötteli, että hyvää on. Ja tosiaan, tätähän voi syödä siis leivän päällä. Voit lämmittää vaikka pastan kanssa tai perunan kanssa, lämmität vähän kattilassa ja pastan kanssa, niin tämähän on erinomainen kastike. Tai jos haluat pizzan tehdä. Se nyt ei ehkä ole mikään perinteinen italialainen pizza, jos siinä on ahventa tai särkeä, mutta siitä tulee kyllä, levität, kato vaan pizzapohjan päälle tomaattihässäkät ja ahvenet vähän murskailet ja siihen vaan juustoraiste päälle, niin kyllä varmasti on hyvää. Ja tuoretta ja kotimaista ja lähiruokaa ja mitä kaikkea ylisanoja. Eli semmonen ruoka pikkukaloista. Jos sulla katiska on, mistä tulee paljon pientä särkeä,
Tahi käyt pilikillä, tulee pieniä ahvenia. Ja tähän käy mikä vaan kala. Itse on kokeillut säreestä, ahvenesta, hauesta, muikusta, silakastakin. Ja paras on minusta särki. Siitä tulee kaikista mureen ja semmonen mukavimman makuinen, mutta ei tässä ahvenessakaan kyllä mitään vikaa ole. Ja tosiaan, jos teet säilykekalaa, niin puhtaus on tosi tärkeä, eli keitä purkit. Minä pesin tuossa astianpesukoneessa kovimmalla teholla. Sitten vielä keitin 10 minuuttia kansia ja lasipurkkeja. Voi myös uunissa tehdä 150 pidät joku 15-20 minuuttia, mutta kannet kannattaa keittää, koska tässä on tää kumitiiviste. Niin jos tän kuivana laittaa uuniin, niin se voi hapristua, se ei välttämättä toimi se umpio silloin niin hyvin. Ja ei mitään, helppo ruoka ja ihan varmasti maistuva, mistä vaan kalasta. Hauesta meinasin seuraavan kerran tehdä tossa, kunhan vedet aukeaa tuolta jäät lähtee, niin kokeilen purkkihaukea pitkästä aikaa. Siinäpä kaikki tällä kertaa. Palataanhan seuraavassa videossa. Moro!